Ja tervetuloa tänne meikäläisen varastoon tänne Elisan kotiakkujen viereen. Ja tällä videolla on tarkoitus nyt sitten vastailla teidän kysymyksiin, mitä tuli siinä ensimmäisellä videolla. Ja hei, teille, jotka ette ole kattonut vielä sitten ekaa videoa, niin mulle siis asennettiin nämä Elisan kotiakut noin kuukausi sitten. Ja sillä ekalla videolla mä laskeskelen, että mitä se säästöt voisi olla. Ja sitten näkyy myöskin, miten se asennettiin se akku. Niin käykää eka kattoo se ja sitten palataan tämän videon pariin. Mutta täällä oli siis aika paljon tullut kysymyksiä, että siellä oli yli 400 kommenttiakin siinä videolla, niin katsotaan vähän mitä täällä on kyselty. Meillä on täällä Elisan ekspertti Tuomo vastailemassa kysymyksiin. Toivottavasti täällä ei ole liian kylmä sulle nyt. Ei mulla on onneksi lämmin Elisa-paita päällä. Joo, ja sitten varmaan päästäänkin siitä heti ekaan kysymykseen, että mikä on niinku semmoinen minimilämpötila, mihin näitä akkuja voi sijoittaa. Onko tämä liian kylmä nyt täällä varastossa? Joo, meillä on pidetty rajana, että vähintään pitäisi olla plus 10 astetta. Eli teknisestihän tämmöinen akku toimisi kyllä 20 asteen pakkasessa. Siellä on semmoiset lämpöfilmit sisällä, millä sitä pystytään lämmittämään. Mutta meidän mielestä siinä ei ole järkeä, jos se asennetaan liian kylmään, että sitten ne säästöt hukataan siihen, että vaan lämmitetään sitä akkua. Joo. Ja sen takia me on tosiaan plus 10 astetta pidetty rajana, että sen kylmempiin tiloihin ei. Joo. Okei, no siinä oli varmaan ensimmäinen vastaus jo. Parempaa sähköä? Kyllä, se jossa on Nesteen laatu. Neste MY, uusiutuva lataus. Elisa Kotiakku. Varastoi sähköä ja säästä. Käytä sähköä huolettomasti juuri silloin, kun tarvitset. Laske oma säästösi elisa.fi/kotiakku. No ensimmäinen ja varmaan se eniten kysytty oli tämä, että mikä on kotiakun todellinen takaisinmaksuaika realistisilla oletuksilla. Joo, no se on ehkä kiva lähteä vähän sieltä purkamaan, että kauanko tämmöiset kotiakkua voi oikeasti käyttää, että takuaikahan tällaisessa on 15 vuotta, 12 000 sykliä tämmöisille meidän akuille ja sen takuajan puitteissa se on semmoinen 2-3 kertaa vähän riippuen, että mikä on se niin kuin lähtötilanne, mistä lähdetään. Ja tietysti kellään meillä ei ole sitä kristallipalloa, että mitä tulevaisuudessa tapahtuu, miten sähköhinta, siirtohinta, reservimarkkina, kaikki tietysti vaikuttaa, mutta jos me katsotaan noita meidän niin kuin ensimmäisen vuoden toteumia ja peilataan siihen näiden hintoja, niin se on siellä tosiaan niin kuin 7 vuoden, 5 vuoden sillä välillä suunnilleen liikutaan keskimäärin. Ja meillä on nettisivuilla semmoinen laskuri, niin se laskuri itse asiassa pohjautuu ihan aitoihin toteumiin. Eli jos me katsotaan viime vuotta tai niin kuin ensimmäistä täyttä kalenterivuotta, mitä meillä on ollut maksavia asiakkaita, niin siellä on ollut asiakkaiden sähkön keskihinta 2,5 senttiä kilowattitunti. Niin se laskuri sinne voi käydä syöttää muun muassa oman sähköhintansa ja muita tietoja ja se laskee siellä. Joo. Mulla on herännyt tässä nyt tämän 2 kuukauden aikana kysymys, että kun se menee tosi hyvin tasan, siis että se mitä mä maksan, niin saman verran mä saan tavallaan tuottoa, että onko sinne algoritmiin piilotettu joku semmoinen, ettei sillä ainakaan enempää anna sitä voittoa? Ei ole piilotettu. Ei ole piilotettu. Nythän on, kauas sulla oli ollut nämä? Nyt on ollut ehkä 2 kuukautta. Joo, että nyt on toki ollut niinku suhteellisen tasaisiakin sähköhintoja, että se vaihteluhan on se, millä nämä niinku parhaiten tuottaa. Että joo, että nyt kun on ollut niinku ehkä yksi semmoinen korkea hinta siinä päivässä, joskus on ollut 2, niin sittenhän siinä tulee niinku 2 sykliä, missä se akku tekee sitä säästöä. Että. Kyllä, joo, just näin, että talvellahan se niinku, no nyt on jännä nähdä miten kehittyy, mutta ne on niinku keskimäärin, niin talvella on sitä, että ladataan yöllä ja puretaan sitten sieltä päivältä löytyy se 1 tai 2 huippua ja sittenhän taas niinku kesällä homma kääntyy aika päälailleen, että sitten se on enemmän sitä, että on sitä aurinkopaneelia ylituotantoa ja sitä sitten yritetään purkaa akuista yöllä ja sitten päivällä taas varastoida. Joo. All right. Meillä on vielä 19 kysymystä tähän valkattuna, että nyt pistetään vauhtia. No kuinka varma tämä pysyvä on reservimarkkinakorvaus? Eli nyt se on näille isoille akuille 60 € kuukaudessa, niin onko mahdollisesti tulossa muutoksia? Joo, no jos me lähdetään sieltä, että me aloitettiin näiden akkujen kanssa, tosiaan kotiakkujen kanssa 24, Elisahan on aloittanut oman verkon tukiasemista tämän reservimarkkinatoiminnan ja siellä on isot akut käyttäen niitä ja
näiden suhteen niin me on nyt pidetty koko ajan se korvaus vakiona ja eteenpäin mennessä tässäkään asiassa kellään ei ole sitä kristallipalloa, että miten reservimarkkina tulee käyttäytyy, mutta se on fakta, että tarve varmasti tulee lisääntyä, mutta toisaalta myös niin kuin tarjontaa reserviin tulee lisää. Tämä on vähän semmoinen niin kuin kilpajuoksu kysynnän ja tarjonnan välillä, mikä sitten määrittää ne tulevat hintatasot. Joo. No sitten tämä on ollut mullakin hetken aikaa, mietin tätä, mutta paljonko siirtomaksuja ja veroja syntyy nyt sitten tästä reservimarkkinakäytöstä? Eli mähän joudun maksamaan ne siirtohinnat, kun akku lataa sitä reservikäytössä. Joo, juuri näin, kyllä. Ja tämä on tosi yleinen väärinkäsitys. Tässä ajatellaan, että syntyy ihan hirveästi reservikäyttöön liittyviä siirtomaksuja. Me käytetään näitä tämmöisessä reservituotteissa kuin FCRD. Näitä reservituotteita on erilaisia ja tämä FCRD on sellainen, missä maksetaan siitä, että ollaan siellä niin kuin varalla, ollaan tarvittaessa saatavissa ja FCRD on myös todella nopea reservi, eli silloin kun se tarve tulee, niin nämä aktivoidaan tosi nopeasti. Meillä on muutama sekunti silloin aikaa saada nämä aktivoitua, mutta sitten vastaavasti ne määrät, mitä liikkuu energiaa, on tosi pieniä. Eli tyypillinen tämmöinen aktivaatio, se voi olla latausta tai purkua, niin kestää luokkaa 10-20 sekuntia ja vuodessa puhutaan, että se on niin kuin jotain 50-150 kilowattituntia sitä luokkaa, mitä yksittäiseltä asiakkaan. Me Elisana tietysti osallistutaan niin kuin koko fliittinä ja sitten meillä niin kuin algoritmi aina päättelee, että mitä akkua tavallaan aktivoidaan, kuinka monta tarvitaan. Joo, eli siitä se kustannus, mikä siitä siirrosta mulle tulee, niin se on ehkä euron tai mitä se olisi, paljon 150 kilowattituntia vuodessa. Siitä ehkä se 7 senttiä. Joo, ja siitäkin on puolet suunnilleen on tämän niin kuin akkujen lataamista ja puolet purkamista. Aivan. Niin se ei varmasti ole edes kovin montaa euroa, jos sitäkään. Mä laitan vaikka tekstinä tähän vielä laskelman, niin näette. Eli siitä ei kannata olla huolissaan sitten. No itse asiassa on jo seuraava taas sama. Joutuuko asiakas maksamaan siirtomaksua myös siitä sähköstä, jota Elisa-akku käyttää? Eli se vastaus oli kyllä, mutta erittäin vähän. Joo, ja toki siinä on sekin puoli, että sitten jos siitä reservikäyttöä varten akuista myydään energiaa, niin siitähän saa sitten sen hetkisen pörssihinnan. Kyllä, joo. Niin sekin kompensoi sitä, niin, joo. Osittain. No sitten paljonko syntyy lataus- ja purkuhäviöitä käytännössä niin kuin prosentteina? Joo, hyvä kysymys. Jos me aloitetaan siitä, että tarvitaan tietysti akkujen kaveriksi inverteri, niin tuommoisen inverterin semmoinen jatkuva virta, mitä se vaatii, on sellaista alle 100 wattia vanhanaikaisen hehkulampun luokkaa. Mutta siitä tulee jonkin verran, mutta sitten ihan tämä niin kuin round trip häviöt, eli tavallaan jos me ladataan ja puretaan, niin se on semmoinen 15% luokkaa. Riippuu vähän taas siitä, että kuinka kylmässä ne akut on ja kuinka pitkiä johtoja on laitettu ja näin poispäin, mutta tyypillinen noin 15%. Okei, selvä. No miten nopeasti sitten tapahtuu tätä akkujen kalenteri-ikääntymistä? Näissä akuissa kemianahan on LFP, eli litiumrautafosfaatti, ja LFPn kuluminen on ihan alussa, siinä on pieni piikki, mutta sen jälkeen se on suhteellisen lineaarista. Eli se on semmoista niin kuin, nyt tällainen akku vaikka, niin tässä on 15 vuoden takuu ja se on 60% asti saa sen aikana mennä, niin se on sellaista niin kuin reilun prosentin luokkaa vuodessa, mitä sieltä häviää. Mulla on itse asiassa ihan tarkkakin luku jos mä tarkistan. 1,2% suurin piirtein vuodessa mitä Eli 10 vuoden päästä voisi olla 12% pudonnut, eli 88. Niin, joo, me on niinku mallinnettu sitä, että se 15 vuotta tai 12 000 sykliä, niin kyllä se 15 vuotta näyttää tulevan niin kuin paljon aiemmin vastaan kuin se 12 000 sykliä kanssa meidän käytöllä. Joo, okei. No mitä sitten tapahtuu, jos mä haluan nyt myydä tämän talon, niin mitä tälle sopimukselle tapahtuu? Voinko mä ottaa akut mukaan seuraavaan asuntoon? Joo, no me nähdään, että akut on niinku osa, se on niinku asuntoon tehtävä investointi, jolloin me lähdetään siitä, että nämä jätettäisiin tänne sopimusteknisesti. Sä oot tehnyt erikseen palvelusopimuksen ja sitten nyt mä arvaan, että sulla on akuista luottokauppa. Ne voi maksaa toki myös kerrallakin, mutta aika moni on tähän mennessä ottanut sillä luottokaupalla. Se luottokauppasopimus on henkilökohtainen, mutta siihen voi milloin vaan tilata loppulaskun. Eli jos sä olet myymässä,
niin tilaisi loppulaskun ja sitten samalla kun myy asunnon, niin osana sitä asuntoa akut. Ja sitten se uusi asiakas voi tehdä pelkän palvelusopimuksen, eli raha alkaa virrata sitten uudelle asiakkaalle päin. Aivan. Että voi ajatella niin kuin ilmanvaihtokoneena siinä sun takana, että se pysyy sitten täällä, että niitä ei muutella sitten asukkaan mukana. Hyvä. Voiko järjestelmää käyttää niin kuin tämmöisenä varavirtalähteenä, jos tulee sähkökatkoja? Joo, voi käyttää. Nyt en tiedäkään, kun ei käyty katsoa lähempänä inverteriä, että oliko sulla siellä? Mulla ei ole. Sulla ei ollut sitä, okei. Mutta tosiaan se on semmoinen erillinen lisäasennettava boksi, maksaa asennuksineen 499 ja sieltä saadaan rajallinen teho ulos, eli sieltä saadaan 3,3 kilowattia yhteen vaiheeseen. Joo. Tyypillisin tapa on, että asennetaan tuplapistorasia ja siitä sitten asiakas voi ottaa sitä sähköä, mihin haluaa sitten siinä tilanteessa. Mutta niin koko tehoa akuista ei tänä päivänä vielä näistä ainakaan saada. Joo. Et se on varmaan siitä inverteristä kiinni sitten. Joo, ja kaikkien invertereiden suhteenhan ne niinku, sitäkään ei ehkä moni tiedäkään, että jos katolla on aurinkopaneelit ja sitten on inverteri, mutta ei ole akkua, niin siinä kohti kun tulee sähkökatko, niin se inverterihän menee tilaan, että ne paneelitkaan ei tuota. Joo, kyllä. Että se on tosi tärkeää, että verkkoon päin ei siinä tilanteessa mene sitten mitään virtaa. Joo. No tuossa olikin jo, missä akkua ja inverteriä saa säilyttää ja kannattaa säilyttää. Mutta niin, yleensä asennetaanko nuo inverterit sitten ulos vai voiko niitä myös sisälle laittaa? Inverteri voi laittaa myös sisälle, mutta kaikista paras hyötysuhde inverteristä itse asiassa saadaan, jos sen saa ulos laitettua. Okay. Mutta voi myös asentaa sisälle inverteri. Ja tosiaan akut se +10, tekniset tilat, varastot, autotallit, ei asuintiloihin. Joo. No onko sitten paloturvallisuuden kannalta jotain, mitä pitää ottaa huomioon tässä asennuksessa? Joo, no se oli just tämä, että ei asuintiloihin. Et se on, tokihan niin kuin tuossa on jo monta asiaa tuossa akussa itsessään sisällä, että LFP-kemia on niin kuin eri litiumkemioista tosi turvallisesta päästä. Sitten siellä on semmoinen sisäänrakennettu sammutusjärjestelmä. Okay. Siellä on semmoiset paineventtiilit tavallaan, että jos sinne syntyisi jotain painetta, niin se päästää ne. Sitten se kestää aika hyvin niin kuin törmäyksiä myös. Että jos se olisi tavallaan niin kuin tasainen kuorma, niin kestää 5 tonnin. Että jos se on autotallissa, niin se on suunniteltu niin, että kaikki on ihan ok, vaikka siihen vähän autolla osuisikin. Mutta ei varmaan ihan suositeltavaa. No ei ole suositeltavaa, joo. Jos joku katsojista on siellä ostanut kotiakut ja miettii, että pitäisikö testata, niin älkää mieluusti. Joo. Miten nämä vakuutusyhtiöt suhtautuu mahdolliseen paloon tai vaurioon? Osaatko siihen vastata vai pitäisi kysyä vakuutusyhtiöstä? Niin, no lähtökohtaisesti aina on hyvä, että asiakas kysyisi omasta vakuutusyhtiöstä ja selvittäisi heidän tarkan kantansa, mutta keskimäärin näyttää, että vakuutusyhtiöt toimii siten, että akusto kyllä kuuluu sinne kotivakuutuksen piiriin, mutta asennusvirheitä vakuutusyhtiöt ei korvaa. Et silloinhan se on sitten niin kuin meidän vastuulla siinä kohti. Sitten oli kysymys numero 11. Onko järjestelmä oikeasti käyttäjän hallinnassa vai Elisan algoritmien? Elisan algoritmien hallinnassa, eli käyttäjä ei voi, mutta ei ennen kaikkea tarvii. Eikä halua. Niin, nimenomaan. Eli automaatio siellä, tekoälypohjainen järjestelmä säätää jokaista asiakasta koko ajan siellä 24/7. Oot nukkumassa, oot reissussa, ihan missä mitä vaan, niin se säätelee siellä, että asiakkaana ei tarvitsisi olla kyttäilemässä pörssisähköhintoja, vaan keskittyä tekemään muita asioita. Täytyy sanoa, että eka kuukausi tuli kyllä kytättyä aika tarkkaan. Joo, monet on sanonut ihan samaa, että alkuun sitä katsoo tosi paljon sitä sovellusta, että mitä tapahtuu, ja sitten se niinku ehkä pikkuhiljaa alkaa. Luottamus on saavutettu, niin sitten sen jälkeen voi luottaa siihen. Niin kannattaako tämä kotiakku nyt sitten, jos ei olisi aurinkopaneeleita? Mulla on 10 kilowattipikki, että mä odotan jännitykseen, miten kesä sitten menee. Nythän me nähdään tavallaan tässä talvella, mitä se on ilman akkuja, mutta mikä teidän kokemus? Eli jos me pidetään mielessä, että kotiakussa oli ne 3 asiaa, mistä taloudellinen kannattavuus tuli, eli pörssisähköhintavaihtelu, hyödyntäminen, aurinkopaneeli ja ylijäämän varastointi, ja sitten se 3. reservimarkkinakäyttö, verkon tasapainotus ja siitä saatava korvaus. Niin nyt näistä, jos jätetään 1 pois, niin sitten se riippuu oikeastaan, että kuinka paljon niillä 2 muulla on saavutettavissa hyötyä, jolloin päästään siihen, että kuinka iso kulutus siellä
kohteessa on, että ilman aurinkopaneeleita, jos aletaan olemaan siellä 20 000 kilowattia plus olevissa vuosikulutuksissa, niin aletaan pääsee kannattavaksi näillä. Ja sitten riippuu tietysti aina, että mihin verrataan. Eli toi oli nyt niinku tilanteeseen, että olisi pörssisähkö ja suurin piirtein fiksusti sitä siellä kotona käyttää. Mutta jos se vaihtoehto on se, että otanko 8 senttiä kilowattitunti kiinteän sopparin, niin siihen verrattuna tietysti sitten, että me ollaan päästy siihen 2,5 senttiä kilowattitunti, niin se ero on aika valtava. Eli tavallaan jos kokee, että ilman kotiakkua ei uskalla lähteä pörssisähköön, mutta kotiakun avulla kehtaa sen uskaltaa sen niin kuin siirtymän tehdä, niin varsinkin silloin niin isommilla kulutuksilla ilman paneeleitakin tulee kannattavaksi. Joo, no mulla oikeastaan just sen takia nyt uskalsin ottaa taas pörssisähkön, kun on ne akut, koska muutama vuosi sitten mulla oli pörssisähkö ja sitten yksi joulukuu oli tosi kylmä ja tosi kallis sähkö ja tuli 2 tonnin sähkölasku, niin sitten mä siirryin kiinteän hintaiseen, mutta nyt taas takaisin sitten pörssiin. Muistatko kuinka paljon maksoit siitä kiinteän hinta? En muista kyllä. Siis se oli, varmaan on ollut alle 8 senttiä koko ajan sitä luokkaa. En kyllä muista, siitä on ollut 3 vuotta, mitä sähköhinnat oli silloin. No, mielenkiinnolla seurataan, että meillä tosiaan se 2,5 senttiä kilowattitunti on vuoden keskiarvo. Joo, se on ihan hyvä. Niin, miksi aurinkopaneelien kustannuksia ei yleensä huomioida laskelmissa? Mäkään en sitä tehnyt tietenkään, koska mulla oli ne jo entuudestaan. Niin, no tämä on just kun lasketaan säästöjä, niin aina pitää miettiä, että niin kuin mihin verraten, mikä on se lähtötilanne, mistä laskea. Mehän on kotiakkuja nyt myyty tuossa, tai ensimmäiset maksavat asiakkaat asennettiin tuossa viime vuoden syyskuussa. Meillä on näyttäytynyt sillä lailla, että aika iso osa asiakkaista, keitä meille tulee, huomattavasti suurin osa, niin heillä on jo aurinkopaneelit. Mutta nyt me on toki tehty omaakin kehitystä, että itse asiassa me aloitettiin marraskuussa itsekin myymään aurinkopaneeleita. Eli me tullaan tuomaan nyt esimerkiksi sinne meidän nettisivuilla olevaan säästölaskuriin, niin myös sitten semmoinen versio, että voi katsoa, että ostaa myös ne paneelit meiltä. Okay. Että se niin kuin akku plus paneelit kokonaisuus, niin sitä pystyy sitten arvioimaan. Okay. Ja siis mun laskelmissahan se oli tavallaan otettu sillä huomioon, että jos mä pystyn 8000 kilowattituntia vuodessa tuottaa paneeleilla, ja mä oon ennen akkuja pystynyt hyödyntämään vain puolet siitä itse, ja loput on mennyt myyntiin, niin nyt mä laskin vaan sen toisen puolen, mitä mä en ole pystynyt hyödyntämään, niin mukaan tähän. Eli sikäli edelleen ne säästää eri tavalla vielä ne paneelit näissä mun laskelmissa ainakin. Joo, ja näin se on niin kuin kaikissa niissä meidänkin laskelmissa, missä me esitetään sitä niin kuin aurinkopaneelien ylijäämän varastoinnin hyötyä näissä akuissa, niin se on juurikin näin. Eli sitä me ei ole ikään kuin laskettu sitä, mikä menee niin kuin omaan käyttöön jo entuudestaan, että vaan se niin kuin kuinka paljon lisää akkujen avulla saadaan säästettyä. No mites iso akku sitten oikeasti tarvitaan omakotitaloon? Joo, paras taloudellinen kannattavuus syntyy yleensä sillä, että saadaan niitä kulutushuippuja leikattua. Ja näissä hintapisteissä, missä tällaiset kotiakut tänä päivänä on, niin se ei tosiaan tarkoita sitä, että olisi sen kokoinen akku, että sillä välttämättä niin kuin keskitalvella koko vuorokauden pärjäisi. Ja sen takia me on lähdetty tästä, että meillä on 14-28 kilowattituntia. Nämähän monesti kuulostaa, kun ihmiset on tottunut monet kuulemaan sähköautojen akkujen kokoja, niin nämä kuulostaa suhteellisen pieniltä. Joo. Mutta se yhtälö, että mitä akku maksaa ja miten se pystyy hyödyntämään sitä hintavaihtelua, niin se paras kannattavuus löytyy niin kuin tästä koko luokasta suurin piirtein. Joo, ja siis kun yleensä se huippupiikki, kallis sähkö on vaan, se ei ole koko päivää, vaan se on siellä päivässä joku tietty osa, niin just näin. Siihenhän se on niin kuin optimoitu se akun koko. Just näin. No miten sitten käy, jos akkujen hinnat romahtaa muutaman vuoden päästä? Joo, tätäkinhän meiltä kysytään tosi paljon, että miten nämä akkujen hinnat tulevaisuudessa käyttäytyy. Ja sinänsä, jos me katsotaan historiaa, niin onhan akkujen hinnat niin kuin tullut alas ja pidetään hyvin todennäköisenä, että tosi pitkällä aikavälillä ne niin kuin edelleen jatkaa alaspäin tuloa. Mutta se kehitys, mikä se kehitystahti on, jälleen kerran kellään ei ole sitä niin kuin kristallipalloa. Suhteellisen vakaita on ollut nyt viime vuodet. Ja tämä on vähän niin kuin semmoinen, että yhtä lailla
kaikki tietää, että Apple julkaisee uuden iPhonein joka syksy. Että tavallaan jos sä aina odotat sitä seuraavaa versioa, niin sit sä et ikinä niin kuin hankin mitään. Niin ja nyt se toisaalta joka vuosi häviit sen 500 € säästöön, sitten maksat enemmän siitä. Just näin. Sitten tästä nollakorkoisesta rahoituksesta, mitä te olette tarjonnut, niin onko se oikeasti nollakorkoinen vai onko siinä jotain piilotettuja kuluja? Joo, se on oikeasti nollakorkoinen, paitsi siellä on aloitusmaksu. Eli 10 vuoden luottokauppasopimuksessa siellä on 150 aloitusmaksu ja 3 vuoden sopimuksessa 50 € aloitusmaksu. Kuukausittaista mitään korkoa ei ole ja tämä on äärimmäisen kilpailukykyinen rahoitus, mitä todennäköisesti ei meiltäkään kyllä tuo aina sitten saamaan. Joo. Muistaakseni se oli 0,29% se todellinen vuosikorko. Se on sitä luokkaa, ne löytyy meidän sivustolta sieltä usein kysytystä kysymyksistä, ne ihan tarkat todelliset vuosikorot sitten. Löytyykö sieltä muuten sieltä appista jotain semmoista, niin kuin paljonko vuositasolla on mennyt edestakaisin akkuja? Joo, siitä appista siellä pystyy nykyisin tosiaan niin kuin katselemaan erilaisia aikajänteitä, niin jos en mä nyt ihan väärin ulkoa muistan, niin pisimmillään siihen saa niin kuin vuositasoin näkymäänkin. Joo. Miten sitten näkeekö sen akun terveyden, sen sohin sieltä jostain? Sitä ei ainakaan tällä hetkellä sieltä näe, mutta mehän kehitetään sovellusta jatkuvasti sen pohjalta, että minkälaisia palautteita meille tulee ja onkin tehty sinne tuossa yliajan paljon muutoksia. Tiimi työskentelee siellä tosi kovasti ja me ollaan saatu valtavan paljon kyllä palautteita, että niistä on ollut tosi paljon apua meille siihen kehitykseen. Joo. No voiko tätä järjestelmää nyt sitten laajentaa tai muokata myöhemmin lisäakuilla? Joo, me ei ole sitä vielä tuotteistettu, mutta tullaan tuotteistamaan. Eli teknisestihan se on hyvinkin helppoa, että nyt sulla vaikka on tässä 28 kilowattituntia, niin yhden tämmöisen tehomoduulin allehan saisi 3 näitä akkumoduuleita. Eli kun sulla on 2 pinkkaa, niin tästä pystyisi teknisesti kasvattamaan 42 kilowattituntia. Niin kyllä me tullaan ne lisämoduulit tuotteistamaan ja tavoite on saada ne tämän talven aikana tuotteistettua. Se on hyvä uutinen. Miten sitten kyberturvallisuus, kun on kiinalaisista Huawei-akuista kyse, niin onko syytä olla siitä huolissaan? No Elisan roolihan tässä kokonaisuudessa on ennen kaikkea ohjelmisto. Eli se on meidän ohjelmisto, mikä ohjaa näitä akkuja, miten niitä ladataan, miten niitä puretaan. Ja toisaalta se on meidän ohjelmistoa, se sovellus, mistä näkee, että mitä ne on tehnyt. Osana tätä palvelukehitystä me sitten niinku vertaillaan erilaisia laitetoimittajia. Me katsotaan siellä niinku teknisiä asioita, tietysti hinta-asioita, takuuasioita, myöskin minkälainen niinku tekninen yhteistyö me saadaan rakennettua eri laitevalmistajien kanssa. Ja kun me huomioidaan nämä niinku kaikki faktorit, niin sillä me on päädytty nyt Huaweihin ja maailma näyttää tällä hetkellä aika vahvasti siltä, että akuissa on vaikea olla kilpailukykyinen muilla kuin kiinalaisilla laitevalmistajilla tänä päivänä. Joo. Niin sitten on aika usein kysytty tämmöinen, että minkä takia nyt sitten sijoittaisi akkuihin, jos saman tuoton saa sitten osakkeista tai rahastoista? No mä en ehkä itse miellä kotiakkua niinkään sijoitustuotteeksi, vaan enemmänkin tämmöiseksi investoinniksi kotiin, millä voi suojautua sähköhinnan vaihteluilta ja vähentää siirtomaksujen tarvetta ja samalla osallistuu vihreäseen tai niin kuin energiamurrokseen tasapainottamalla Suomen sähköverkkoa, olla mahdollistamassa sitä tuulivoiman voittokulkua. Joo, ja mä näkisin tämän myös vähän niin kuin riskin hajautuksena, että ei laita kaikkia munia sinne osakkeisiin tai rahastoihin, vaan tämä on yksi sijoituskohde. Sitten vielä, että saiko kotitalousvähennystä asennuksesta? Joo, saa siitä työn osuudesta. Joo. Eli perusasennushan meillä oli sen 2 tonnin luokkaa ja siitä työn osuutta on 1500, niin se työn osuus on kotitalousvähennyskelpoinen. Joo, ja se taitaa ensi vuonna olla jotain 35%, mitä siitä voi. Näin taitaa olla, joo. Voi hyödyntää. Sitten oman veroprosentin mukaan, niin sitten siitä. Joo, ja sitten pitää tietysti huomioida, että siellä on niin kuin, tämä niin kuin tietyn kokoinen oma vastuu sitten kuitenkin sisällä kanssa. Kyllä. Mutta kyllä siinä niinku muutaman satasen voi siinäkin säästää. Joo. No mutta tässä oli nyt aika liuta kysymyksiä ja toki saa laittaa lisääkin. Pistäkää vaikka tuohon kommenttikenttään lisää kysymyksiä. Ja
Tarkoitus on, että seuraava video tehdään sitten tuossa keväällä, kun tavallaan on tämä talvikausi nähty. Että sitten kun alkaa paneelit tuottaa, niin me ollaan nähty tämä talvi, että miten tämä reservimarkkina on tuottanut sitten tähän mennessä. Mutta pitäisikö meidän vähän vilkaista mun appia, että tämä on nyt ollut sen vähän reilu kuukauden, olisiko 1,5 kuukautta nyt tällä hetkellä. Tämä sanoo nyt, että 60 € on reservihyvitystä viimeisen kuukauden ajalta tietysti, ja sitten näitä muita säästöjä 29 €. Eli sehän menee aika lailla plus miinus nolla sitten. Joo, Tätä tällä on epäilyttävän tarkasti kulujen kokoneen. se tällä hetkellä näyttää osuvan ja sieltä, oliko se marraskuun alkupuolella, kun ne oli asennettu, että saadaanko me kurkattua täyttä kuukautta. Se on siitä. Ei, jos se oli vähän vajaa, se oli marraskuun alussa. Mutta tuossa näkee hyvin just, että punainen on ilman kotiakkua, niin just noista huipuista se on saanut sitten se akku leikattua niitä kalliita kilowattitunteja pois. Kyllä. Eli marraskuun säästöt oli 82 €, vaikka se ei ollut nyt ihan koko kuukautta toiminnassakaan. Eli se on kyllä aika hyvä, että jos oli 89 € se kulu, nyt sitten lyhennys ja korko kuukausittain, niin on ainakin toistaiseksi hyvin tyytyväinen tähän. Joo, vilkastaanko vielä sieltä jotain yksittäistäkin päivää? Eli kun meet siitä ja selaillaan sen verran, nyt on hirveän tasaisia sähköhintoja. Niin oli jo eilen. Et siinä on ollut päivällä korkea hinta, niin talon kulutus on ollut melkein nolla siinä huipussa, että toi sininen on sitä. Joo, akusta tullutta, ja jos me katsotaan niin kuin ennen kaikkea tämä graafi, niin se ehkä, tai nämä yhdessä näyttää sen, että siinä on pystytty tosiaan olemaan ostamatta verkosta mitään toi piikki. Siellä on varmaan sitten edellisenä päivänä jo latailtu, koska näkyy, että tuolla ei ole ollut niin tasaisia, että jos mä sen verran täältä hypin, että on tuolla on Montussa edellisenä päivänä ladattu. Joo. Tuossa näkyy hyvin se, että tossakin sitä latausta on tehty jo ennen, kun se seuraavan päivän pörssisähköhinnat on julkaistu. Siellä on ennen 2, eli siellä on tuo eka piikki taitaa olla kello 12 suurin piirtein, niin meillä on siellä optimoinnissa taustalla sen niin kuin jokaisen yksilöllisen kulutusennusteen ja tietysti tuotantoennusteen lisäksi, niin sitten katsotaan tai noihin kulutus- ja tuotantoennusteisiin vaikuttaa sääennusteet, mutta sitten meillä on hinta- ja hintaennusteet myös siellä algoritmilla käytössä, että meillä on joku haisu siitä seuraavien päivien hinnasta kanssa. Joo. Mä en tiedä löydäks mä sitä, mutta se yksi päivä kun oli, no tossa on vähän niin kuin 2 piikkiä, ne on niin lähekkäin. Siinä oli ihan 0 päiviä. Joo. Ja 0 päivinähän no tommosella akulla ei kannata tehdä mitään. Niin, eikä se ole tehnytkään kyllä jo. Että. Joo, just näin. Se kuluu käytössä, niin turha tehdä. Tässä oli vähän niin kuin se 2 piikin päivä. Eli siellä on ollut 2 tuollaista kallista piikkihetkeä ja tuossa näkyy aika hyvin, miten se akku on sitten pystynyt silloin purkamaan, kun on ollut se korkein piikki, niin käytännössä sitten kulutus on ollut verkosta tosi olematon korkeiden piikkien hetkellä. Ja tämän muotoiset käyräthän on keväisiä ja syksyisin nykyisin aika tyypillisiä, että sitten paneelien kanssa, niin se on vielä se kiva puoli, että sen sijaan, että olisi tarvinnut nostaa verkosta tuolla päivällä, niin kuin nyt on täytynyt tehdä, niin keväällä todennäköisesti tulee samannäköisiä, mutta niin, että tuossa päivällä saadaan ladattua ylijäämää talteen. Okei. Mutta hei, kiitos kun tulit vastailemaan kysymyksiin ja katsotaan sitten keväällä, että varmaan tarvitaan taas asiantuntija-apua vielä tulkitsee vastauksia näihin tuloksiin. Mieluusti, kiitos kun pyysit. Käykää kommentoimassa, mitä mieltä olette Elisan kotiakusta ja miltä tämänhetkiset tulokset ja näyttää ja mitä mieltä olitte vastauksista, miellyttikö vastaukset ja käykää kommentoimassa, tykkäämässä ja tilatkaa kanava ja palataan sitten näihin asioihin taas sitten kevään kynnyksellä. Ei muuta kuin kiitos kun katsot ja palataan seuraavalla sähköautovideolla. Bye bye! Kiitos.